Morjesta vaan kaikille. Tervetuloa katsomaan meikäläisen ajatukset tuosta tänään pelatusta Suomi-Kazakstan MM-karsintaottelusta. Heti alkuun haluan pahoitella, että en tuosta Kazakstan-ottelusta ennakkovideo saanut tehtyä. Että syynä oikeastaan se, että tämä viikko oli erittäin kiireinen tuolla töissä. Ja nyt sitten oli ajatuksissa, että tänä aamuna olisi raapinut jonkunnäköisen ennakon kasaan, mutta tuli sitten pari muuttujaa. Tuossa on perheenlisäystä tulossa ihan päivänä minä hyvänsä tässä, niin jouduttiin lähtemään sairaalaan aamusta sitten, kun rupesi tulemaan verenvuotoa emännällä ja mentiin sitten sairaalaan ja on nyt siellä tarkkailussa sitten koko yön. Tulin tässä itse kotona käymään vähän syömässä jotakin, niin sitten pitäisi takaisin sinne. Ajattelin tässä nyt tämän kuvata pikaisesti ruokaa odotellessa tuossa. Eli tästä syystä johtuen nyt ei ennakkoa Kazakstan-ottelusta tullut. Katsotaan, jos saan aikaiseksi tuon Ranska-ottelun ennakon. Mutta nyt sitten itse peliin. Elikkä otteluhan pelattiin tuolla Helsingin Olympiastadionilla ja lopputulos oli 1-0 Huuhkajille. Eli näin niin kuin yhteenvetona ottelusta niin sanoisin, että me otettiin se minimi, mitä tarvittiinkin. Ottelu näin kokonaisuudessaan ei mun mielestä nyt mikään hirveän ihmeellinen ollut Huuhkajilta. Okei, pallonhallinta oli aika hyvin meillä. Suurin piirtein 60-40 pallonhallinta, 5-5-4-5, jotain sitä luokkaa suurimman osan ottelusta. Siinä oli ensimmäinen 5 minuuttia ottelusta, Suomella oli niinku peli hallus ihan hyvin ja päästiin pelaamaan Kazakstanin puoliskolla, mutta sitten tuli semmoinen about vartin jakso, missä Suomi oli aika pahasti purjeessa. Siinä Kazakstan kyllä pääsi vyöryttämään aika vaarallisesti ja kyllä itsellä tuli vähän semmoinen pieni paniikki jo siinä, että saa nähdä nyt, mitä tästä matsista tulee, että kun kyllä se tiedettiin, että Kazakstan on kova jengi, vaikka onkin lilliputti asemassa niin sanotusti, mutta se, että ne on onnistunut ottaa 2 tasuria näissä karsinoissa Ukrainan tasosta jengiä vastaan, niin kertoo mun mielestä jo aika paljon. Itse henkilökohtaisesti mä kyllä arvasinkin, joku niinku lohkoarvonta selvisi, niin kyllä mä arvasin, että Kazakstan tulee ottamaan vähintään pisteen tai 2 näissä karsinoissa joltain jengiltä. Ja nyt se on ottanut Ukrainalta jo 2 tasuripistettä, mikä on todella kova juttu. Ja Suomelle varsinkin äärimmäisen kova juttu. niin tämä sinänsä oli odotettavissa, että joltakin ne pistemenetykset varmasti tulee, koska kyllä ne lähestulkoon poikkeuksetta nämä pikkumatkin saa joka karsinnossa melkein sen 1 tai 2 niin kuin shokkitulosta aikaiseksi vähintään. Ei nyt ihan aina, mutta kyllä melkein lähestulkoon aina, niin Kazakstankin saa joltakin sen tasurin revittyä vähintään. Eli haastava tilannehan Suomelle tämä oli tämä ottelu, mutta sitten siinä oikeastaan se tuon ekan jakson niin kuin viimeiset 15-20 minuuttia, niin se oli sitten Suomen peli taas aika hyvin. Ja olihan siinä ihan hyviä paikkoja, Onni Valkari oli ainakin muutama hyvä kaukolaukaus, lähes tosi tulisia kuteja oli, mutta ikävä kyllä ne kilpistyi sitten puolustajiin ne vedot, ettei saatu kunnolla sitten paikkoja Valakarilla. Ja taisi siinä yksi veto olla, mutta se meni suoraan päin veskaria. Tai itse asiassa olikohan se Taylor, joka sen ampui. Mutta kuitenkin saatiin niitä muutamia laukauksia, mutta aika hyvin ne kilpistyi puolustajiin tai sitten suoraan veskariin päin. Lisäksi Pukilla oli siinä paikka tai 2, mutta ne meni sitten niin kuin tolppaa nuollen ohi. Että oltiin niin kuin lähellä, mutta ei kuitenkaan saatu sitä maalia. Ja itse olisin ainakin toivonut, että se maali tuli, koska siinä rupesi kyllä jännittää vähän, että miten tässä käy. No, toka jakso tuli sitten, ei mitään ihmeellistä. Suomi oikeastaan aika hyvin piti komennossa koko ottelun siinä sen tokan jakson ajan. Ja sitten 60 minuuttia, kun oltiin pelattu, tai 5-9 oli kellossa, niin ja risat, niin siellä tulee keskitys. Ja Joel Pohjanpalo aika lailla saman tyylinen maali kuin Tanskaa vastaan EM-avausottelussakin, niin pallo sinne otsaan ja takanurkkaan sinne upposi sitten pusku ja 1-0 Suomelle. Todella tärkeä maali, todella helpottava maali.
että siinä olisi mennyt vaikeaksi, jos olisi pitänyt siellä viimeisen 5-10 minuutin aikana yrittää saada se voittomaali sitten, niin se oli todella vapauttava maali kyllä jengille. Ja aika hyvin se mun mielestä meni sitten Suomen komennossa, että oli siinä jotakin paikkoja Suomella tehdä sitten 2-0, mutta ei saatu sitten hyödynnettyä niitä paikkoja. Että, ja Kazakstanilla nyt ei mun mielestä niinku mitenkään hirveästi siinä semmoisia hyviä paikkoja, että ne ei oikeastaan päässyt mitäänkään isosti luomaan vaaratilanteita Suomen päähän siinä enää tokalla jaksolla sitten, että niinku, tai mitään isompia hallintajaksojakaan, että se viimeinen kymppi nyt oli sitten semmoista ehkä, että Kazakstan sai vähän enemmän pallohallintaa taas, koska Suomi ehkä vähän vetäytyi, mutta kuitenkin kokonaisuutena niin mä sanoisin, niin kuin alussakin mainitsin jo, että tämä oli niin kuin ottelu, missä me otettiin se, mitä tarvittiin. Ei mikään upea ottelu, ei mikään umpisurkea ottelu, mutta otettiin se rutiininomainen 1-0 voitto, se vähin, mitä tarvittiin. Ja ehdottomasti Kazakstanistahan meidän pitää ottaa näissä karsinnoissa niin kuin 6 pinnaa, jos me mielitään kisoihin. tai kakkossiaan, eli siihen jatkokarsintaan sitten niin kuin niin Kazakstanille ei voida menettää pisteitä. Ja se on nyt hyvä, että Ukraina on sen jo tehnyt 2 kertaan, ja toivotaan, että Kazakstan onnistuisi myös Bosniaa vastaan sitten aiheuttamaan ongelmia ja repimään sieltä sitten pisteitä. Että nyt tulee äärimmäisen vaikea vastus seuraavaksi, eli Ranska vieraskentällä. Okei, toistetaanko Pariisin ihme? Toivottavasti. Mutta tulee olemaan todella vaikea matsi, ja uskon, että Ranska on kyllä sisuuntuneena siitä edellisestä kohtaamisesta, eli tällä kertaa ne ei halua tämmöistä katastrofitulosta. Että se olisi kyllä Ranskalle katastrofi, jos ne häviäisi Suomelle, mutta toivotaan, että Suomi onnistuu tekemään sen, minkä sekä Bosnia että Ukraina näissä karsinoissa onnistunut tekemään, eli vääntämään sen tasurin sieltä. Se olisi äärimmäisen arvokas piste Suomelle. Eli sitten me oltaisiin pystytty samaan, mitä Ukraina ja Bosnia onnistu tekemään, niin meillä on aivan mahikset vielä siihen kakkossiaan, jos pelataan vaan hyvin nämä lopupelit. Mutta tästä on hyvä jatkaa, ja nyt mielenkiinnolla odotan kyllä, että miten Ranska-Ukraina päättyy tuossa illalla sitten. Pelaavat tuon iltaottelun, tuossa about tunnin päästä alkaa peli, niin. Mielenkiinnolla odotan, että miten siellä käy. Toivotaan, että ehkä että Ranska voittaisi. Onhan se realiteetti se kakkossia tässä lohkossa, että toki toivoisin itse, että se lohkovoitto pystyttäisiin ottaan, koska sehän tarkoittaisi multa suoraan kisassa, koska jatkokarsinta on aina vähän niin ja näin. Sieltä voi tulla aika kovakin jengi vastaan jatkokarsinnassa, niin kyllä se jollain tavalla olisi mahtavampaa päästä suoraan voittajana, mutta totta kai realistisesti ajateltuna se kakkossia on todennäköisempi mahdollisuus. Et siinä mielessä toivotan nyt, että Ranska voittaisi, koska Ukraina on nyt muninut 2 peliä Kazakstania vastaan, mutta mekään ei voida hirveän hyviä tuloksia odottaa Ranskaa vastaan näin lähtöarvoisesti. Totta kai itse uskon, että pystytään edes kotona ehkä se tasuri taistelemaan Ranskaa vastaan, jos me taistellaan hyvin. Mutta jää nähtäväksi. Se on sittenkin näiden karsintojen viimeinen ottelu, muistaakseni olikin Ranska kotona. Mutta joo, mun mielestä Suomi on tosi hyvissä asetelmissa tällä hetkellä lohkossa, eli meillä on 2 sijaa 5 pinnaa 3 pelistä, kun Ukrainalla on sitten 4 pelistä 4 pinnaa. Ja tänään on niiden, ja Ranskallakin on myös 5. ottelu jo. Ja Ranska, jos tänään voittaa, niin 11 pinnaa kasassa. Ja Ukrainalla sitten edelleen 4. Eli ihan hyvissä asetelmissa ollaan. Ja tänään otettiin se, mitä tarvittiin, niin siihen voi olla tyytyväinen. Vielä mainitakseni pelaajista, niin okei, jolle tänään ei mun mielestä juuri näkynyt kentällä muuta kuin siinä, missä teki maalin. Eli tärkeä maali Jollelle ja tärkeä maali joukkueelle, niin se mun mielestä riitti jo niin kuin, että erittäin hyvä juttu, teki sen, mitä hyökkäjän pitääkin. Pukki sen sijaan, niin jo oli ihan hyvin näkyvissä, varsinkin ajoittain. Ihan hyvin rakensi paikkoja, sai itse muutaman paikan siinä, mutta vähän vaisuksia ja viimeistelyt, että toivotaan, että Ranskaa vastaan sitten olisi taas hyvässä iskussa. Ja sitten ehkä positiivisin tänään oli Onni Valakari, eli mun mielestä tosi hyvää tekemistä, otti hyvin sen paikan siinä keskikentällä, eli tänään nyt niin kuin
Sparv oli poissa avauksesta nyt niin kuin vakiomiehistä, ja sitten Toivio ei ollut avauksessa tänään, eli siellä oli Daniel O'Shaughnessy. Mun mielestä ne hoiti topparit hyvin tänään hommansa. Nikolai Alho oli siinä, missä yleensä Jukka Raitala on tavannut olla, mutta mä veikkaan, että siinä oli tämmöinen, että Rive halusi ehkä sinne wingbackkeihin lisää hyökkäysvoimaa, kun Raitala on lähtökohtaisesti kuitenkin puolustusvoittoinen pelaaja. Ei ole mikään hirveän väkevä nousujen tekijä verrattuna esimerkiksi Jere Uroseen, joka tekee aika paljon nousuja. Niin uskon, että Rive halusi lisää hyökkäystehoa sinne, koska oletuksena oli, että Kazakstan saattaa vetäytyä aika kovaa. Niin Alho oli ihan hyvä vaihtoehto ja mun mielestä ihan ok peli Alholta oli tänään. Ja tosiaan siinä keskikentän keskellä niin mun mielestä Valakari veti oikein hyvin tämän matsin. Ja Schülleriltäkin oli ihan hyvä esitys. Mut kokonaisuutena joukkuepeli toimi ihan hyvin. Puolustussuuntaan ei mitään kardinaalimunauksia tullut ja otettiin se mitä tarvittiin. Tähän pitää olla tyytyväinen ja tästä on hyvä jatkaa nyt Ranskaa vastaan sitten tiistaina. Mut mä toivon, että mä saan tehtyä teille ennakon siitä pelistä ja katsotaan. Mä en uskalla luvata nyt mitään, että jos tästä tulee perheen lisäystä nyt niin kuin päivän parin sisällä, niin se voi olla, että sitten ei oikein omat aikataulut riitä, että tulee sitten nämä kommentit kyllä pelin jälkeen. Katsotaan jotakin sitten, mitä keksitään. Mutta kiitos oikein paljon tämän videon katsomisesta ja toivotaan tiistaina hyvää tulosta. Se on kiitos ja morjens.